Ootteko vittu koskaan harkinnut sirkukseen liittymistä? Voi herran jumala, mitä vitun akrobaatteja tässä pelissä kyllä on. Tuo on vissiin huonosta, että sä käytät jotain susia. En mä tiedä mikä helvetti on summoni. Ja sit jengi alkoi niinku itkeä jossain TikTokissa, että äijä käyttää summoneita. Mä oon, no vittu anteeks. My bad. Ei vitussa! Äijä, sulle ei ole eloa! Miten sä oot elossa? Ai kato, mä oon ihan ammattilainen tässä. Toi on se muuvi, mikä sai Malenia itkemään. No ei kun pitäähän mun vittu herätä siihen. En mä kuulu kun vähän vittu vedenlotina, niin johan sit herättää, niin. Jäit. Juokse! Älä helvetti!